Neurosonikin vaikutukset perustuvat matalataajuiseen värähtelyyn, joka johdetaan kehoon lepotuolin tai siirrettävän patjan kautta. Stimulaatio vaikuttaa verenkiertoon, aineenvaihduntaan sekä hermostollisiin toimintoihin ja saa aikaan syvän rentoutumisen tilan ja lihasrelaksaation. Me käytiin hierojalla ja mä kävin lääkärissä ja mä sain vaan lääkkeitä. Sen parin kerran jälkeen mä huomasin, että ei tule migreenikohtauksia enää niin usein ja kuukautiskivunkin se kiputaso laski alemmas koko ajan, kun mä kävin siellä. Unen laatu paranee huomattavasti. Aineenvaihdunta on auttanut hirveästi, sitten verenkierto. Nielu on minun mielestä kaikkein tärkein ja puhuminen. Se on pikkuhiljaa siitä alkanut aina voimistua ja vahventua. Silloinhan me ei päästy rappuja ylös, me kuljettiin pyörätuolilla ylös ja alas. Ja nyt on ollut monta vuotta, että me kuljetaan kävellen. Ja hän sanoi mulle, että älä koske minuun, minä kävelen ihan itse. Ja tänne käveli, missä nyt istutaan. Ja se on tosi. Matalataajuisesta värähtelystimulaatiosta on tehty tutkimuksia, joissa sen on todettu laskevan kolesterolia, parantavan lihasten toimintakykyä, edistävän verenkiertoa sekä vaikuttavan hermostollisiin toimintoihin. Näitä ominaisuuksia voidaan hyödyntää erilaisten oireiden hoidossa ja kuntoutuksessa. Neurosonikin värähtelyalue vaihtelee 20 ja 100 Hz välillä. Lihasten omilla värähtelyalueilla toimiva stimulaatio aiheuttaa lihaksissa resonointia eli myötävärähtelyä. Hermojärjestelmästä erittyy hormoneja ja välittäjäaineita, jotka vähentävät stressitasoa ja rentouttavat kokonaisvaltaisesti. Tällä on positiivinen vaikutus erityisesti autonomiseen hermostoon. Olen kehittänyt Neurosonic-menetelmän yli 10 vuotta kestäneen havainnoinnin pohjalta. Pitkittyneiden oireiden ja stressin taustalla on autonomisen hermoston yliaktivaatio. Neurosonicilla voidaan hoitaa monenlaisia oireita samanaikaisesti. Neurosonic-menetelmä sopii kaiken ikäisille. Yksi hoitokerta kestää vajaasta 20 minuutista hieman yli 40 minuuttiin. Hyvä hoitofrekvenssi Neurosonicilla on 1–3 kertaan viikossa. Hoitosarjat ovat yleensä 5–15 kertaan tai yksilöllisten oireiden mukaisesti. Hoitoa voi tarvittaessa ottaa joka päiväkin, eikä sillä ole mainittavia sivuvaikutuksia. Ymmärtääksemme Neurosonikin toimintaperiaatetta ja vaikutuksia on tiedostettava, että kaikki orgaaninen aines luonnossa värähtelee. Esimerkiksi ääni ja valo ovat eri taajuuksista värähtelyä. Vesi värähtelee eri taajuuksilla silloin, kun se on perusmuodossaan, jäätyneenä tai höyrynä. Tätä taustaa vasten voidaankin sanoa, että ihmisen keho on orgaanisuudessaan varsinainen värähtelylaitos. Olemme suurimmaksi osaksi vettä, kudoksia ja luuta, ja kaikki nämä osaset värähtelevät meissä riippuen siitä, mitä teemme, millainen lämpötila on tai jopa millaisessa mielentilassa olemme. Neurosonic-menetelmä tasapainottaa autonomisen hermoston toimintaa. Autonominen hermosto vastaa kaikesta tahdosta riippumattomasta toiminnasta kehossamme. Se säätää verenpainetta, sydämen sykettä, ruoansulatusta, kehon pH-tasoa ja erilaisia hermostollisia toimintoja, jotka ovat oleellisia terveydentilamme ja psykofyysisen tasapainomme kannalta. Nykyajan ongelmana on jatkuva kiire ja suorittaminen sekä työssä että vapaa-aikana, jolloin levon ja palautumisen osuus vuorokaudesta on aivan liian vähäistä. Tämä kierre aiheuttaa pitkittyessään autonomisen hermoston toiminnan yliaktivoitumista, joka saattaa tuoda mukanaan erilaisia terveydellisiä ongelmia.
verenpaine kohoaa, ääreisverenkierto heikentyy, vatsan toiminta hidastuu, lihakset ovat jatkuvassa jännitystilassa ja erilaiset kivut lisääntyvät. Myös keskittymiskyky, vireystila ja mieliala kärsivät autonomisen hermoston yliaktiivisuudesta. Neurosonic-menetelmän vaikutus elimistössä on samantyyppinen kuin liikunnalla. Hoidon aikana lihasten värähtely saa aikaan muutoksia hormoni- ja välittäjäainetoiminnassa sekä verenkierrossa ja aineenvaihdunnassa. Kun tähän lisätään hoidon syvärentouttava psyykkinen vaikutus, saadaan autonomisen hermoston yliaktiivinen tila laskemaan nopeasti, jopa muutamalla hoitokerralla. Hoidon aikana lihakset rentoutuvat voimakkaasti ja kivut lievittyvät. Olo on kevyt ja rauhallinen, kuten liikunnan jälkeenkin. Hoito auttaa palautumaan fyysisestä ja psyykkisestä rasituksesta miellyttävästi ja kokonaisvaltaisella tavalla. On tärkeää ymmärtää, että Neurosonic-menetelmän vaikutukset ovat laaja-alaisia. Pitkällisen kehitystyön ja kliinisen kokemuksen kautta olemme kehittäneet hoito-ohjelmiston, joka on turvallinen käyttää ja soveltuu suurimmalle osalle ihmisistä. Hoidon tärkeimmät käyttöalueet ovat